En mä pysty elämään, jos et kerro mulle. Kerro mulle. Herra. Sano nyt oikein. Eikö mä näin sen heti. Mä saan lapsen. Siis nyt jouluaatto. Joo. Ei oo totta. Mä otin morsiamen mukaan. Jumalauta. Uudelle elämälle. Hei, sovitaanko tästä eteenpäin? Tämmöisiä möykkyjä, niin puhutaan totta. Hei, mä sanon, että miksi meidän välillä ei voisi olla tommosia hetkiä. Miksi meidän pitää olla? Mikä tämä syntymästä kuolemaan. Hei, haluaisitte tulla tänne istua tänne meidän kanssa? Istumaan tänne meidän kanssa. Meidän kanssa, kun ei Olis mennyt naimisiin.